Tervetuloa videolle. Mun nimi on Antti Jussi ja sä katsot peliturbiiniin. Ring of Elysium olisi peli tällä kertaa ja ajattelin, että käydään kokeilemaan vähän tätä, että minkälainen Battle Royale on kyseessä. En oo siis matsiakaan vielä pelannut, eli täytyy hoitaa joku treeningi pois alta ennen kuin saatan soolon kunnolla auki. Eli katsotaan, miten tässä käy sitten. Tämä on tosiaan Tencentin kehittämä peli, eli se on niin kuin sama firma, mikä on tehnyt esimerkiksi sen PUBG Mobilein. Sitten on siis ihan yhteistyössä ollut näiden Blue Hole ja muiden kanssa tekee sitä, että sitten siellä on samoja omistajuussuhteita kanssa varmasti noissa firmoissa. Tämä kehitettiin vähän niin kuin Aasian markkinoilla mun mielestä alun perin. Katsotaas. Time remaining, other players. Maagista, gliding back, skiing back, climbing back. Mä tiedän, että tuo gliding back vaikka. Mä tiedän, mikä näistä olisi paras. Sitten täytyy ilmeisesti valita, että minne haluaa mennä. Okei. Okay. Mut. Siinä, niin jo tässä näkyy, että minne muut pelaajat on mennyt. Tai valinnut on kohteen. Mä en ole siis todellakaan kertaakaan tätä aiemmin pelannut. Täällä on aika paljon muita pelaajia. Katsotaan, miten tässä käy. Luultavasti ei kovin hyvin. Otin ton omasta mielestäni sen FPP eli First Person pelimuodon tähän. No niin. Pistooli kädessä näköjään tälleen alkuun. Tätä vähän tää senssi on kyllä. Ei vitsi, tää on toklena toi tähtäimin. En tykkää siitä välttämättä hirveästi. Siinä on naatti. Se siitä ylös. Saatiin sitten joku eka asekki. Kroosa. Siinä olisi näköjään nää. Oli armoritkin siinä. Katsotaan, onko mun nyt, että niin tässä on joku ase. Ja sitten tuohon tuo kroosa. Kyllä, kyllä. Nyt on vaan vähän nihkeästi toi. Ehkä pikkasen väärin nää näppäimet tässä nyt tällä hetkellä. Saaks noit tosta? 50 kaliberi siitä, se olisi Desert Eagle, olikohan noin muuten siihen noin. Mikäköhän sen paikalle tää nyt tuli? Tää tuli Kroosan paikalle ja mä siihen haluan sitä. Laitaan sit tohon noin. Pistoolin paikalle. Tota ei nyt ladattu tota asetta. Niin vähän säätämiseksi tää homma. Aika hiljasta. Aha. Lumilautakin olisi voinut olla ihan hauska. Hauska ase. Tää on näköjään 49 pelaajaa nyt. Jossain päin liikkumassa. Mulla on kyllä nyt nää sensyt ehkä pitäisi olla pikkasen korkeammalla, ettei oikein lähde tällä sensillä. Mutta näissä lumisissa maisemissa 5 astetta lämmintä. Näin paljon lunta. Käydäs vähän käpyttelee ja kattoo ympärille. Siinä on bulletproof vesti. Onko toinen samanlainen, mikä mulla on päällä jo täällä? Tässä pumppiksen kuteen. No, ehkä me ei niitä tarvita. Näkyy sen kartalla jossain, kuinka pitkä matka tässä nyt on sinne alueelle. Y.
Human Expressiin. Nää on tässä näköjään olisikin tuo laskuri tossa nyt sitten paukkaamaan. Mulla ei varmaan kypärääkään vielä päässä. Tässä voi vaihtaa lennosta autotähtäimeen 2X:n välillä. Se on ihan kätevä ominaisuus. Kätevä ominaisuus toi. Käydäs katsoa tää vielä tästä. Tulee vähän se... Mä kyllä menen nyt ihan väärään suuntaan. Mutta... Mennäänkös sillä? Siinä on jotain pandakeja. Otetaan ne. Ehkä se on parempi vaan sit lähteä tonne... Tonne päin, minne toi näyttää. Air supply on jonnekin ilmestynyt. Minneköhän se on tullut? Jokseenkohan tää nopeammin ilman tätä asetta? Okei, samasta napista. Ottaa asian pois kuin pubkissakin. Aika paljonhan näissä on samoja juttuja. Jollain tavalla. Siellä on nauriska, niin kun tää tuli alun perin alkuvuodesta asiassa, niin vähän tommonen pubki kopioima -6. Okei. Okay. Rupee vähän tulee kylmempi tänne. Pitäisiköhän tosiaan siirtyä sinne alueelle. Paljon mulla on matka. On tässä vielä. Onhan tässä matkaa. Toivottavasti me ei jäädytä tänne alueen ulkopuolelle. Alkuvuodesta tuli Aasiassa. Ja sitten tosiaan tämmönen hyvin pubkimainen. Tietenkin varmaan pelityyliltä vähän erilainen sitten. Kuitenkin. Vähän samalla katsoa, että nyt ei sitten tuu kuitenkaan mitään vihollisia vastaan. Sen verran lueskelet kulma, jos semmoisella gliderilla menee, niin se liikkuu aika äänettömästi sillä, että se pystyy aika hyvin lennellä selkään sitten. Mulla olisi itselläkin ollut käytössä, mutta en tiedä mitä se sitten liitäminen käytännössä siellä tapahtuu. Taas ase esiin. Mitä nyt graafisesti mikään erityisen kaunis on, mutta... Mutta mennään nyt sitten. Ei tämä nyt silleen häiritsekään nämä grafiikat. Mitenkään erityisesti. Olin vähän mielellään kyllä löytänyt jonkun pelaajan täältä. Siis päässyt vähän kokeilemaan, miltä tää tuntuu tää ampuminen tässä. Mulla ei mitään haju noista aseista, että mikä on hyvä ja mikä on huono. Oon mä jotain striimejä joskus kattonut tästä näin, mutta en oo sillä silmällä koitin kuunnella vähän se, että tuleeko täältä. Se oli varmaan omat askeleet vaan. Mitkä tossa vähän hämäs. Joo, nyt mä oon niinku safe-areelta on taas plussan puolelta oikein. Selkeä homma, selkeä homma. Vähän tätä vuorta pitkin. Kattele, minnehän se seuraavaksi sitten menee se alue. Onko täällä joku evakkointipaikka kanssa vai mikä tää on? No joo, täällä on 29 tyyppiä elossa. Siellä ei ollut mitään. Sen sijaan olisi voinut ehkä laittaa vähän korkeammalle. Muuten kaikki on kyllä ihan ok. Air supply droppi. Selvä. No onko nuo kämpät itseasiassa alueen ulkopuolella? Taitaa olla. Harmi. Hiljasta on kyllä ketään enää missään.
28 enää elossa. En tiedä, miksi mä saan oikeaan suuntaan. No nyt on niinku aika kaukana tuolta. Täällä ihan periaatteessa karta ylälaidassa. Periaatteessa jonnekin tonne suuntaan pitäisi mennä, mutta mulla ei mitään kiipeilykään mua tässä oo. Että joutuu varmaan kiertää tän vuoren sit tästä. Katsotaan. Ihmettelin, kun äänet on niin hiljaisena, mutta mulla oli ylipäätänsä nuo äänet niinku tosi hiljaisena tästä. Ah, joku otti auton, sitten tuolla auto. Näkiköhän se mut. Tuliko joku tuohon autolla vai? Vai. Olis Pavlens kuten auto tuohon. Mä en näitä kuuluisia kysymyksiä. Onpa taas tuo auto tuosta noin. Tässä näkyy. Aha. Auto pitää aika kovaa mörinä. Kuulee ainakin, että missä me ollaan menossa. Pääsee liikkuu vähän nopeammin. Luultavasti herätään kans huomioon aika lailla sitten tässä. Että aha. Elikkä tosta oli taas toi uusi alue. Se on niinku pieni, niin aika pieneksi tää meistä. Tää porukka. Siinä on red dotti tähän. Kroosaa. Siinä on kypärä. 556. Hosentia maahan sitten. En tiedä. Kumpi nyt sitten on parempi vaihtoehto. Toki ei tuohon tolle. Puoliks tuohon penkan päälle tuolta. Okay. Tarvii noita 762, sillä oli kroosa. Mitä se teki tossa oikein? Sain niinku ihan rauhassa. Koska toi kroosa kuitenkin totta. Tänne 762, kun näitä on tässä. Ihan reippaasti. Ei kai täällä ole. Tässä joku vanha mersukin jäänyt tuonne vai mikä tää heitä täällä mersuilla. Vanha Dacia. Veikkaat mehän täällä vittees liikkuu enää autolla. Pitää vaan liikaa ääntä. Evac rally point. Onks tää nyt joku, mä en nyt löytänyt sitä evakointipointtia. Onks tää semmonen joku jossain kartassa?
Opa Israel. Eliminating remaining players. Okay. Selkeä homma. Tuo tappo oli vähän tommonen turha. Mä en tiedä nyt sitten, miten tässä menee. Onko nämä nyt ihmispelaajia vai komppuja tässä alussa? Joku voi sanoa. Koska tää nyt en tee ainakaan erityisen haastavalle vielä vaikuta. Mitäs tuolla näkyy? Toisaalta siinä on sekin, että mä en nähnyt täällä yhtään ketään. Muuten kuin ton yhden onnettoma. Mä en pelottaa, että se opa tulee täältä vastaan. Mäkin juoksen täältä kuitenkin sen verran huolettomasti, että tässä voi käydä huonosti. Se on vähän tyhmästi, ehkä mulla on tähtäimet tossa. Jos mä ajattelen toisen päin. Että? Minne mä heti sen tähtäimen? Mulla ei ollenkaan sitä näin tässä. Tippuuko se jonnekin? Ei nyt jumalauta. Ei mulla ollut tarkoitus tiputtaa sitä minnekään. Mä ajattelin siirtää sen tähän aseeseen. Huhhuh. No joo. Eikä näkynyt maassakaan näistä tähtäintä. Hyvin jännittävää. Aha, hui saatana, kun tuli kovaa toi ääni tossa. -5. Evacuate. Missäs tää on? Mestä. Airdroppe. Mm-hmm. Tästä tuli erittäin jänskä. Jännittävä video. Joku menee hissillä tuolla. Näkyy ylös. Luultavasti joku pelaaja. Veikkaa siinä. Onko se nyt niinku tuolla suunnassa nyt kuitenkin sit se, minne pitää mennä. Juoksin just pois sieltä. Kerpele. Kätevää. Siihen tuli joku air supply. Näköjänsä. Onkohan täällä joku kämppimästän luon? Siisti, on hieno kana. Kana-ateria. Aukki. Entering safe area. Katsotaanko sitä aukki mistään kotossa. Mä käsiä laittaa ton tähtäimeen. Saanko se ajattua tolleen? Saa. Se menee taas toi hissi. Hitto, kun se mun 2x tähtäin tippuu jonnekin perseeseen. Suoraan sanottuna. Tää on kyllä todella ammattimaista, miten pelata Ring of Elysiumia. Tää on tänään niinku 3. Tässä 2. Ilmeisesti mun lisäksi. Jäljellä. Sekin vielä. Tuo hissi nyt menee tossa koko ajan edestakas. Että onks, liikkuuko tuo nyt niinku ihan automaagisesti tuolla kuitenkin?
olemme niin sanotusti jännän äärellä. Joo, mä oon täällä aika paljon jalan juossu ja kyllä noi hessit näyttää tuolla liikkuva. Kiinnitän ilmeisesti vähän epäolennaisia asioita huomiota. Mä olisin jotenkin niin kuin halunnut päästä johonkin kunnon tulitaisteluun tässä. Nyt mä oon taas näissä samalla kämpillä, minne mä parkkailisin tuon mun auto. Kätevää. Erittäin kätevää, että tuo inottava tuo ääni. Prepare to evacuate. Missä helvetissä täällä on nyt se evakuointipaikka? Näkyykö se jossain? Tuolla on tuo kopteri. Missä se on se? Tuolla. Katsotaan kuka pääsee kopteriin ja kuka ei. Tääkin jännä homma. Tää on ihan hauska tässä pelimuodossa tässä lopussa, kun tässä mahdollisuus päästä kopteriin. Katsotaan vaan, että tuleeko täältä joku sankari nyt niistämään mut. Tuleeko kuolema tässä? Kiertäis tätä kautta. Alkaa olla vähän vilppu. Jep jep. Päästääks me sinne? Nyt joku ampuu jostain. Fuck. Ei päästy mikään kunnon taistelu. Mä arvasin, että tässä on joku. Pystyykö mut ampuu tänne nyt? Fuck. Lähteekö tää kopteri tästä? Mikä toi ekstra on? Mähän voin niinku lähteä tästä pois vai? Sieltä kiipeä joku. Ei saanut hengeltä mua. Vielä on kaksi paikkaa vapaana. Odotetaanko tässä? Hyvin mielenkiintoista. Se ei ollut ehkä mikään kaikista jännittävin matsi. Mikä olisi voinut olla. Mutta joo, tällaista Ring of Elysiumissa nyt tässä vähän niinku harjoittelun muodossa mentiin tässä kopterin kanssa. 60 sekkaa aikaa, siellä on vielä. Yksi tyyppi ilmeisesti, joka puuttuisi täältä. Tulleeko hän kopteriin kyytiin? Vai ampuuks hän singolla sen alas? En mä tiedä, pystyykö tässä ampua singolla alas. Returning to the lobby doesn't affect the final reward. Extra. Mahdollisesti survive the Ymir Cold Wave. Selvä. Lähteekö tää? Mä olisin vaan nähdä tän kopterin, että mitä, lähteekö tää nyt tästä näin. Eikö se oikeesti tullu se yksi tyyppi kyytiin tänne? Missähän se on menossa? Tää tyyppi, mikä on täällä kyydissä, koettaa ampua mua. Lähteeks tää kopteri nyt liikenteeseen, et selvitääks me? Täällä on nyt miinus 16. Kohta helinää on. Mä oon jo tässä kopterissa.
Miinus 17, vaarallisen kylmä. No, en tiedä. Aika normaali Suomen talvia on ollut joskus, tietenkin tänä talvena nyt ei vielä ole noin paljoa tullut pakkasta, mutta miinus 18. Onhan toi heitetty eikä tommoseen myräkkään, että välttämättä mielellään tonne jäisi yksinään. Sen tuolla oli noita kaikkia kämppiä ja muita, että luulisi, että nyt pahimman myräkän ylittä selviäisi niissä. Tietenkin ei tässä ei mitään lämmitystä, niin huonosti eristetty, niin ehkä sitten miinus 20. Hei, me ollaan nyt täällä kopterissa. Voisko tää lähteä? No niin. Tämä halusin vaan nähdä. Tän loppu lähden tästä, vaikka olisi voinut lähteä pois. Hei! Kaksi selviytyjää. Ymir hit Dion. Few people survived. Maagista ja Glamra. Tourist stuck in Dion blizzard slows evacuation after 20 hour reprieve from blizzard conditions. The Ymir called from front returned in full force. A Dion police spokesperson announced that all residents have left the area. But some tourists remain scattered and unaccounted for across the mountain region. He will remain to search and wait for the tourists and rescue helicopters have been dispatched. Selvä. Statsi. XP 605. Yksi tappo pelaajasta, joka ei nähnyt mua. Survival time 23.52. Ja sitten vähän reilu 7 kilsaa näköjään. Kuljettiin osa autolla. Victory. Rankki 1/60. Selkeä homma. Se oli semmonen matsi. Joo, katsotaan jos laitetaan tosta pihalle jotain. Congratulations, unlock solo mode. No niin. Nyt on se ensimmäinen vaihe niin sanotusti vaihdettu alta pois, niin pääsee ihan kunnon peleihin ilmeisesti. Tuo nyt oli vähän tällaista harjoittelua, mutta selvittiin kumminkin kopteriin. Ei mitään, kiitoksia, että katselit videon ja seuraavaan kertaan. Pistä peukkuun, jos tykkäsit, ja kanavatilaukseen, jos haluat nähdä jatkossakin meikäläisen videoita. Ei muuta kuin moro moro!